jos siinä kaikkein ensimmäisessä keskustelta puhuttiin alusta, niin nyt puhutaan sitten toisesta, sitä kaikkein ratkaisemmasta asiasta, että miten kaikki alkoi, nyt ollaan kaaren päässä, miten kaikki loppuu, vai loppuuko mikään, onko millään mitään loppua loppujen lopuksi. Ja taaskin on sitten hauska kuulla, että mitä sitten kosmologitieteestä, havainnoista lähtevää ja sitten toisaalta ihmisten ajatuksia ja uskomuksia tutkinut ihminen ajattelee tästä lopusta, millä lailla ne sen lopun näkevät. Uskontoja kiinnostaa ennen kaikkea se, että millainen moraalinen tasapaino tai tasapainottomuus vallitsee sitten, kun maailma loppuu. Uskonnot ovat ihmisten intresseihin ankkuroituneita. Uskontoja kiinnostaa se, että saako hyvä palkkansa, entä saako paha palkkansa. Ennen kaikkea tietysti se, että saako se paha palkkansa. Niin, miten universumi loppuu? Se on hyvä kysymys ja en tiedä hyvää vastausta siihen, eikä mulla ole itselleni selvää uskomusta, että miten siinä käy. Minä olen, ja tässä suhteessa olen agnostikko ja haluan odottaa. On erilaisia viitteitä yhteen suuntaan, toisia viitteitä toiseen suuntaan, mutta selvää käsitystä ei vielä ole. Odotan mielenkiinnolla kuulevani siitä, että millainen on modernin kosmologian käsitys leikin lopusta. Siinä ei taida paljon leikkiä enää loppumetreillä olla tarjolla. No ihan tämmöinen niin kuin henkilökohtaisella tasolla. Tämähän on niin kuin hyvin, hyvin tuore käsitys. Voi olla, että se vielä muuttuu sitten uusien havaintojen uuden ymmärryksen myötä, mutta kyllä tämä nykyinen systeemi tuntuu siltä, että joku pitäisi vetää tästä edesvastuus. Mikä se semmoinen maailmankaikkeus, jolloin olisi kunnollista loppua. Että siellä se vaan niin roikkuu letkuissa sitten loputtomiin. Eli jos tämän maailmankaikkeuden on joku tehnyt, niin se pitäisi pitää nyt sitten jonkinlaiseen tuotevastuuseen. Ja jos tämä maailmankaikkeus on tehnyt itse itsensä, niin voi ihmetellä, että kuinka se on näin surkea versio itsestään teki. Mikä siinä maailmanlopussa on, joka on niin kiehtova? Miksi sillä menee niin lujaa? Miksi aina vaan riittää ihmisiä, jotka uskoo ja haluaa uskoa, että nyt just maailmanloppu on nurkan takana? Mä luulen, että siinä on yksi keskeinen tekijä on se, että ajatus siitä, että puntit tasataan jossakin vaiheessa oikein perusteellisesti, niin se on meille ihmisille se on niin kuin jotenkin todella, todella läheinen ajatus, koska elämässähän on pääsääntöisesti sillä tavalla, että hyvät eivät saa palkkaansa, eivätkä pahatkaan. Ja jotenkin ajatus siitä, että jossakin vaiheessa kaikki saadaan palkkasuuntaan tai toiseen, niin se on niin kuin äärimmäisen kiehtova ja sellainen viehätysvoimainen ajatus. Eli että maailmanlopussa sitten paha lopultakin saa palkkansa ja sitten osoitetaan, että kun mä oon tuossa seissut kadukulmassa saarnaamassa ihmisille tätä oman vaikkapa oma uskonlahkoni totuutta, ja kun kukaan ihmistä ei ole sitä uskonut, mutta nyt tulee sitten maailmanloppu, ja nyt lopulta näytetään, että minä olin oikeassa ja paha, eli kaikki muut saa palkkansa, ja se pieni hyvien piiri sitten saa ansaitsemansa palkinnon. Kyllä, joo, ja siis tämähän on poikkeuksellisen vakuuttava tapa kuitenkin sitten, jos näin kävisi. Niin varmasti tulisi kaikille selväksi, että mistä on kysymys. Toistaiseksi ei ole käynyt, ja nythän me ollaan niin kuin, näytetään olevan niin kuin siinä ensimmäistä kertaa maailmanhistoriasta, että me ihan oikeasti tiedetään, miten se maailmanlopun kanssa on. Ainakin meillä on joku käsitys siitä, että kun havaintojen mukaan nyt sitten näyttää siltä, että maailmankaikkeuden massa-energiataseesta tämmöinen salaperäinen pimeä energia sitten vie sen 70%, niin sen seurauksena on semmoinen tulevaisuuden kuva meillä nyt kosmologiassa, että
että maailmankaikkeuden laajeneminen jatkuu ikuisesti. Tämä pimeä energia ikään kuin työntää avaruutta erilleen kiihtyvällä nopeudella, ja on nyt sitten itse asiassa laskettu, että tämä kiihtyvä laajeneminen alkoi noin 6 miljardia vuotta sitten, ja se on koko ajan kiihtymässä. Kosmologian nykykäsitys on se, että esimerkiksi tämä tämmöinen lohdullisen tuntunen romahdus, maailmankaikkeuden romahdus takaisin siihen alkupisteeseen, se ei yksinkertaisesti realisoidu, vaan meillä on pitkä ja pimeä talvi tässä ikään kuin, pitkä ja pimeä kosminen talvi edessä. Mutta toisaalta sekinhän menee ohitse, koska eikö sitten näiden hiukkasfysiikan teorioiden mukaan sitten lopulta ainekin hajoaa, että nämä protonit, joista me koostutaan, niin ykkönen ja mikä se paras ennuste, 35 nollaa perään vuotta, niin ainekin hajoaa, eli sitten viimeistään ei ole enää ketään, joka murehtii sitä, että täällä on niin pimeätä ja ihmettelee, kuka sammutti valot. No näin, siis hiukkasfysiikan tämmöiset yhtenäisteoriat kyllä ennustaa, että esimerkiksi siis aineen peruspalikka, eli protoni, ei sitten kuitenkaan ole loppujen lopuksi vakaa, vaan että se hajoaa, mutta tämä hajoaminen on äärimmäisen hidasta. Taitaa olla suunnilleen kaikissa kulttuurissa se ajatus, että mennään vaan koko ajan alaspäin pitkän päälle, että tulee jumalten aika, sankariaika, sitten tulee kultakausi, pronssikausi, rautakausi, tulee tämä sitten suden aika, miekan aika ja sitten se lopullinen tuho, Armageddon, Ragnarok tai muuta. Oikeastaan tämä niin tieteen ennustama, nykyisen tieteen havaintojen ennustama tulevaisuus on vielä pahempi, että siinä ei ole sitä mitään kunnollista loppua, loppupamahdusta, jonka jälkeen tuli sitten uudet taivaat ja uudet maat. Se vaan siinä hiipuu ja hiipuu ja hiipuu. Maailmankaikkeus on niin kuin tämmöinen dementoitunut potilas, joka on sillä letkuissa. Eikä koskaan oteta letkuja irti, vaan iankaikkisia aina vaan vähäisempiä elonmerkkejä osoittaa. Niin, siinä ei ole niin oikein mitään semmoista niin kulminaatiopistettä, semmoista huippua, johon niin maailma sitten tässä elonkaaressaan loppuisi, jotakin suurta taistelua, missä niin kuin taivaiset sotajoukot ja helvetilliset sotajoukot käy sitten taistelua, vaan maailma todella niin kuin tämän näkemyksen mukaan ikään kuin silleen hitaasti pihisten, kuin ilma, joka on, lähtee polkupyörän renkaasta, niin vajuu ja sitten niin kuin menee tämmöiseen tilaan, jossa ei oleellisesti mitään tapahdu. Se ei niin kuin oikeasti lopu koskaan. Se vaan käy niin kuin tapahtuma köyhäksi. Tapahtumat harvenee ja syke käy hitaammaksi ja ketään ei näy ja valot himmenee. Niin joskus on sanottukin, että kun se kuva, joka nyt tavallaan tämä kosmologia on ihan viime vuosina, se on viimeisen 10 vuoden aikana sitten kaivannut esiin noista havainnoista, että se on paljastanut, että me eletään kaikkein huonoimmassa mahdollisessa maailmassa. Että on vaikea kuvitella, että minkä tulevaisuutta, joka olisi niin kuin jollakin tavoin heikompi, jopa semmoiseen niin kuin tuleen päättymisellä, jollain tämmöisellä suurella paukahduksella. Siinäkin olisi joku tämmöinen heroinen niin kuin näkökulma, mutta tämä on jotenkin sitten todella vähän niin kuin sellainen vanhain kotiajattelu siinä on, ja dementia juuri, että niin kuin tämmöinen rapautumisen laulu, joka kaikuu sitten sävelenä niin kuin aioina, ja jolla ei voi yhtään mitään. Joo, tämä on just selkeä kontrasti tai vastakkainasettelu, voisi sanoa perinteisten tai uskonnollisten maailmankuvien kanssa, että niissä aina korostuu se piirre, että universumin eri käänteillä on niin kuin moraalinen merkitys ja että aina joka vaiheessa punnitaan niin kuin hyvää ja pahaa. Ja niin tämmöinen universumi, joka tosiaan tämän sun kuvauksen mukaan loppuu, ei paukahtaa vaan kitisten, niin sehän on juuri siinä mielessä raivostuttava meidän perinteisten intuitioiden kannalta, että se ei ota sillä tavalla kantaa mihinkään. Eli että jos ajatellaan nyt vaikkapa sitten tätä kristinuskon kuvaa, niin siinähän tavallaan maailman historia on hyvän ja pahan välistä kamppailua. Siinä on selvä vastustaja, siinä on niin kuin selvä tavallaan, mitä me voidaan tehdä. Ollaan hyvän puolella ja viimeisessä taistelussa sitten ollaan saatanan suuria sotajoukkoja vastaan hyvän puolelle ja lopulta hyvä voittaa. Että se tarjoaa tämmöisen niin kuin henkilökohtaisella tavalla, että
tyydyttävän, että mitä mun pitää tehdä, millä tavalla mun pitää käyttäytyä, mikä on oikein, mikä on väärin. Tämä maailmanselitys antaa sille selkeät raamit. Sen sijaan, että tämä nykyinen kosmologia, se mistä sinne loppujen lopuksi on kyse, tämä vaikka tämä pimeä energia, niin loppujen lopuksi siinähän mun vastustajani on, jos mä piirrän tuohon tuommoisen pienen litran kokoisen kuution ja sitten otetaan sieltä pois kaikki tämä ilma, mitä me hengitetään, pois kaikki aine, kaikki atomit, kaikki aine, kaikki energia, niin sinne kuitenkin jää jäljelle sitten tämä mystinen pimeä energia, tämä tyhjiön energia, josta meillä ei oikeastaan hajuakaan, että miksi se on siellä, mistä se on tullut, kuka sen tilasi. Mutta siellä se on ja se vastustamattomasti se pimeä energia sitten työntää maailmankaikkeuden ikuiseen hajoamiseen, kylmenemiseen, laajenemiseen. Niin millä tavalla nyt voi, mitä moraalia, mitä niin kuin tämmöistä henkistä ylörakennusta, mä voin vetää sitä, että tuossa kuutiossa on pimeää energiaa, jolla mä en mahda yhtään mitään. Niin kyllähän tämmöinen hitaasti himmenevä ja kylmenevä universumi, voihan se siinä mielessä olla hilpeyden aihe, että kun sen tulee tietämään, niin se aiheuttaa, saa aikaan tämmöistä, jos ei muuta, niin naurun pyrskähdyksiä. No niin, ja sitten sellaista niin älyllistä riemua siitä, että se niin kuin tullaan tietämään. Se on kuitenkin aika fundamentaalinen iloitsemisen muoto se, että tulee tietämään jotakin, vaikka se sitten onkin vähän tämmöinen synkeä taide, mutta kyllähän siis eettiset järjestelmät, joita on ankkuroitu erilaisiin oletettuihin jumalolentoihin ja muihin, kyllähän niiden aika on monessakin mielessä mennyt jo ohitse. Nyt tässä on puhuttu, tavallaan pidetty sitä itsestään selvänä, että okei, maailmankaikkeus nyt haihtuu äärettömin saakka ja me tiedetään todella se maailmanloppu, mutta nyt ollaan ihan rehellisiä, niin tämähän on nyt vuodesta 1998 tarkkautta ja tulivat ne aikamoisena mullistuksena sitten nämä havaintotiedot, ihan Hubble-avaruusteleskooppia ja myöskin muita käyttäen, että maailmankaikkeus laajenee kiihtyvää vauhtia, eli kuis varmaa tämä nyt sitten on, tämä tämän hetken ymmärrys, että maailmankaikkeus laajenee äärettömiä loputtomia? Kyllä siinä on tämmöistä niin kuin pienellä präntättyä tekstiä kuin vakuutusasiakirjoissa ikään, että kyllä siitä ihan siis kiisteltehdään, on tieteellisiä kiistoja, tehdään tutkimusta sen olemuksesta ja siis on mahdollista sekin, että kyseessä se on vain ikään kuin havaintojen väärin tulkinta. Kuinka paljon olisit valmis lyömään vetoa siitä, että maailmankaikkeus laajenee ikuisesti äärettömästi? Kahvikupillisesta, mallasviskipullosta, kuukausipalkasta? No sanotaan nyt satasesta, mutta en tonnista. Tämä ei ole niin kauhean vakuuttavaa sitten vielä tällä hetkellä tämä tieto. Se vaan johtuu siitä, että akateemisen maailman palkat on niin tavattoman pieniä. Siinä mittakaavassa se on jo aika huikea sijoitus. Tämä on ehkä sitten semmoinen seikka, joka myös ei sitten niin kuin aina aukea just sitten tämmöisille tavallisille ihmisille, että siis tieteen olemukseen kuuluu jatkuva epävarmuus. Ja tämän pimeän energian kohdalla se täydellisen varmuuden puuttuminen niin kuin, johtuu osin myös siitä, että me ei ymmärretä, että mitä se pimeä energia on. Jos me tajuttaisiin ja tiedettäisiin, mitä se on, miksi se on siellä, niin me uskottaisiin ehkä paremmin näihin epäsuoriin havaintoihin. Mutta kun meillä on vähän niin kuin ongelma, siinä on monia semmoisia teoreettisia ongelmia, että minkä takia meillä nyt on, miksi semmoista on, niin se sitten arveluttaa, että jospa siinä nyt onkin jotain, jota me ei ole vielä ymmärretty. Siis päinvastoin, kun usein ajatellaan, niin tiedemiehet kyllä ovat aika nöyriä näiden, ja kosmologit erityisesti, näiden erilaisten teoreettisten temppelien seitsemän. En ole sinun nöyryyttäsi ylittävää nöyryyttä vielä kohdannut koskaan tiedemaailmassa. Että tiede etenee, vaikka se etenee haparoida ja tekee kaiken näköisiä umpikuja ja hakkaa päätää seinään, niin puolen vuoden päästä me tiedetään kuitenkin enemmän pimeästä energiasta ja maailmankaikkeuden kohtalosta. Sen sijaan sanotaan, että vaikkapa sitten minkä tahansa
uskon uskonlahkon tarjoama tulevaisuus on ja pysyy samana. Se ei sillä lailla kehity. Ilmestyskirja on samaa puolen vuoden kuluttua kuin nyttenkin. Siellä on sama Harmageddon edelleenkin odottamassa. Kyllä, ja tyypillisesti tapahtui mitä tahansa tässä meidän ihmisten maailmassa, niin se ei näihin ennustuksiin yleensä vaikuta ainakaan mitenkään kumoavalla tavalla. Et jos uskon, että todellisuus on perimmäiseltä luonteeltaan henkinen, niin eihän tällaista uskomusta mikään pysty koskaan kumoamaan, tapahtuipa mitä tahansa. Ja myöskään mikään fysiikan koeasetelma ei koskaan aseta tällaista uskomusta niin kuin siihen äärimmäiseen tai ratkaisevaan testiin. Et se on näin, että siis tämmöiset fysikaaliset maailmanselitykset ei muodosta dogmia siinä samassa mielessä kuin uskonnot, vaan niin ne opinkappaleet, esimerkiksi sanotaan nyt vaikka pimeän energian olemassaolo, ne hyväksytään, mutta ne hyväksytään niin kuin ikään kuin pakon edessä. Itsekin olin äärimmäisen skeptinen, kun 1998 oli ensimmäiset havainnot, joista tämmöisiä kaukaisia supernovia havaittiin, ja niiden valon käyttäytymisestä sitten voitiin vetää tämmöisiä johtopäätöksiä. Ja kyllä muistan, että mun ensimmäinen reaktioni oli siihen, että tämähän nyt on ihan roskaa, ja eihän tämän hyvänen aika tuollaista pimeää energiaa. Sehän on ihan järjetön ajatus, että miten sellaista voisi muka olla olemassa. Ja sen jälkeen käytiin valtavasti keskustelua, jonka luonne oli se, että kaikin keinoin pyrittiin osoittamaan, että nämä havainnot on väärin. Mutta se ajatuksen pirulainen vaan selvitti nämä kaikki esteet, ja sen takia meillä nyt on se pimeä energia keskuudessamme. Mutta jokaisen tiedemiehen tai kosmologin suuri haavehan varmaan olisi se, että pystyisi nyt jotenkin kuitenkin osoittamaan, jotain mätäähän siinä, että väärihän se oli, ja minun teoriani on se oikea teoria. Tieteestähän niin kuin se tieteen irvikuva, mikä aika monella on juuri sillä tavalla, että siellä ilmestyy suuri profeetta Einstein, joka sanoi, että E on MC toiseen, ja sitten me kaikki niin kuin kumarretaan ja sanotaan, että E on MC toiseen, ja paremminkinhän se on tämmöistä amerikkalaista vapapainetta, josta niin jokainen vuorollaan hyppää sinne kehään ja koittaa vetää Einsteinia turpaa, ja Einstein niin kuin saa tekemistä kaikista selvä, ja sitten vasta kun siellä jokainen vastustaja on kanveesissa, niin sitten todetaan, no ehkä ei sitten kuitenkin ole MC toisen, kun ei kukaan saa sitä. Niin, se on erittäin hyvä analogia, tämä amerikkalainen vapaapaini, koska siihen liittyy myös semmoista lihaksilla pullistelua ja kovaa ääntä. Likaisinkin trikki on sallittu siinä, että koitetaan saada kampitettua sitten niin. Sen voimassa oleva teoria. Mutta uskovaa ei toimi tällä tavalla taas, niin kuin nähdään näissä erilaisissa kulteissa, täällä tulee tämä hieno nimi, kognitiivinen dissonanssi. Eli kun hakkaa oikein todella päätä seinään, että kultin profeetta ilmoittaa, että marraskuun 15. päivä tulee maailmanloppu, ja sitten maailmanloppua ei tulekaan, ja uskovaa sitten jollakin lailla tämän erehtymättömän tiedon ja todellisuuden, joka ei noudattanutkaan erehtymätöntä tietoa, sen välisen tämän epäsuhdan, tämä pitää just sanoa kognitiivinen dissonanssiksi, niin jollakin lailla kuitenkin aina pystyy selittämään itsellensä. Kyllä joo, ja tyypillisestihän tämmöinen kognitiivinen dissonanssi tai se, että täytyy uskoa keskenään ristiriitaisia asioita, niin sehän on suhteellisen yksinkertaista selittää sillä perusteella, että on olemassa tämmöinen vahvasti yliinhimillinen jumalolento on aina niin kuin askeleen tai monta askelta ihmistä edellä. Toinen semmoinen mekanismi, jolla niitä kanssa voidaan sietää hyvin, on se, että sen uskonnollisen yhteisön jäsen voi vahvasti uskoa tämmöisessä kokoontumistilaisuudessa näihin asioihin, mutta sen jälkeen kun hän lähtee kauppassa käymään, niin hän niin kuin tavallaan jättää sen viitekehyksen sivuun ja asioi sitten sillä tavallisella arkisella kehikolla sitten näiden lopun päivää. Mutta tieteilijänhän tämä ei sovi. Tai tavallaan tieteilijän uskottavuuden yksi keskeinen mittarihan on siinä, että hän ei lakkaa uskomasta siihen teoriaan, kun hän poistuu laitoksen käytäviltä. Niin että jos hän sanoo, että ei noin väliäkö sillä nyt on, kun kello on yli 16 ja työpäivä on ohi, niin tämmöistä ei voida oikein ottaa vakavasti.
Onhan tässä on puhuttu vaan tästä koko maailmankaikkeuden lopusta, kuinka tämä pimeä energia hiljalleen vaan hiivuttaa kaiken tuolla höpsiljoonan vuoden kuluttua ja todettu, että se nyt ei tunnu kovinkaan välkyltä idealta, oli sitten kukaan, oliko sitä kukaan vastuussa tai ei, mutta toisaalta jos katsotaan ihmisen skaalasta, niin turhaa meidän olisi tämä murehtia, että joskus 50 triljoonan tai kvadriljoonan vuoden kuluttua viimeisikin tähdet sammuu taivaalta, kun tämä paikallinen maailmanloppuhan tulee jo paljon aikaisemmin. Eli onko paras arvio, että joskus 500 miljoonan viiva miljardin vuoden kuluttua aurinko vanhetessaan rupeaa kuumenemaan ja hiljalleen paistaa maapallon täältä, meret haihtuu, kiehuu kuiviin, lämpötila nousee yli 100 asteeseen, kaikki elämä maapallolla käy mahdottomaksi. Eli paikallinen maailmanloppuhan meillä on väkisinkin edessä silloin, kun aurinko kuolee ja voi olla, että meillä on lyhyemmässäkin aikaskaalassa tulossa jo maailmanloppu. Muistetaan taas ne dinosaurukset, joiden niskaan tippui iso kivi taivaalta ja kuolivat sukupuuttoon ja alkoi tämä nisäkästen aika. Näitähän on, jos tyydytään pienempään kuin koko maailmankaikkeuden maailmanloppuun, niin niitä on tällä runsaasti tulevaisuudessa. Siinä on ehkä kuitenkin sitten sellainen pelastuksen, niin kuin tässä on tämmöinen vähän niin kuin uskonnollinen näkökulma myöskin, että siihen näihin paikallisiin maailmanloppuihin liittyy se pelastusnäkökohta. Että me toki tiedetään, että aurinko kuumenee koko ajan ja joskus meillä käy todella tukalaksi täällä olemassaolo, mutta siinä on se ajatus, että no 500 miljoonan vuoden päästä, niin jos me nyt ollaan ylipäätään täällä, niin ehkä me sitten pystytään pakenemaan täältä. Tuohan sitten tosiaan lukuisia muitakin tapoja, joilla elämä voi käydä sietämättömäksi maapallolla, ettei ei siihen tarvita edes ulkoavaruuden kappaleita tai avaruuden kappaleita tekemään sitä sietämättömäksi, että on ihmisellä itselläänkin monia sellaisia menetelmiä tai keinoja nykyään käytössä, että elämä saadaan täällä niin kuin ainakin lokaalisesti hyvin hankalaksi tai päättymään. Tämä on totta kai totta, mutta siis henkilö, sanon tämän sillä varmuudella, jonka täydellinen tietämättömyys antaa, niin henkilökohtaisesti mun on vaikea uskoa, että ihmiselämää pystyy millään muilla kuin kosmisin keinoin sammuttamaan enää maapallolta. Siis toki voidaan tuhota paikat, panna meret huonoon kuntoon, mutta että ihmisiä on valtava määrä, planeetta kuitenkin suunnattoman iso, että on vaikea kuvitella sukupuuttoa, joka voisi todella kohdata ihmistä ilman, että siihen liittyy todella tämmöisiä kosmisia näkökulmia. Ehkä nyt sitten se vaikka auringon laajeneminen, jos me ei siihen mennessä ole saatu näitä avaruusrakettejamme toimimaan siihen mittaan, että niillä päästäisiin jonnekin muuallekin kuin ihan tuohon kivenheiton päähän, eli lähiplaneetoille. Ja tähän nyt väkisinkin minulle tulee mieleen, mitä tässä yhdessä toisessa jaksossa keskusteltiin, että onko missään muualla elämää tämä Fermin paradoksi, että jos elämä on tämmöinen normaali rutiini-ilmiö osa maailmankaikkeuden kehitystä, missä voi sopivat olosuhteet, kuten aika suuri osa tutkijoista olettaa, niin missä ne kaikki muut älykkäät olennot sitten on. Ja yksi tämmöinen synkkä selitys ja siihen on se, että älykäs elämä sitten, että se tuhoutuu tai tuhoaa itse itsensä niin kuin kosmiksen mittakaavassa sangen lyhyessä ajanjaksossa. Mutta jos tätäkin on hyvin vaikea uskoa, että jos älyllinen elämä olisi hyvin, hyvin yleistä, niin kuitenkin niistä miljardeista ja taas miljardeista ihan tilastotieteen lakien mukaan täytyisi löytyä muutama, jotka ei sitä tee. Et ehkä minusta sitten omasta mielestä uskottavampi ajatus on se, että elämä, älyllisen elämän syntyminen on äärimmäisen harvinaista, mutta sitten kun se kerran syntyy, niin sen pois niistäminen on hyvin, hyvin hankalaa. Me ollaan nyt niin sitkeitä tuholaisia, että meistä ei pääse minkäännäköisellä niin kosmisella raidilla eroon. Mutta onhan tästä sitten esimerkkejä esimerkiksi tavoista, joilla ihminen on ihan hölmöytensä vuoksi, niin vaikkapa käyttänyt jollakin alueella resurssit niin loppuun, että elämä on käynyt mahdottomaksi ja kun ei ole päässyt sieltä pakoonkaan mihinkään, niin kaikki ovat sitten niin, kyllä mä olen, kyllä siis voi kuolla suuri joukko, mutta että kaikki todella kuolisi. Maapallo on kuitenkin paljon isompi
alue kuin joku, sanotaan vaikka nyt, en tiedä mitä sä ajattelet, pääsiäissaarta esimerkiksi, niin että joku yksittäinen pieni saari tai sanotaan Grönlantihan nyt oli sitten yksi esimerkki myös, jossa sitten hyvin voivat viikinkiyhteiskunnat sitten katos kokonaan, mutta sielläkin sitten eskimot jäi ja elää porskuttaa sitten vielä tänäkin päivänä, että kyllä mä tässä suhteessa, jos en kovin monissa muissa suhteissa, niin olen optimisti. Mites tässä nyt ajatellaan, että syystä tai toisesta, niin ihminen katoaisi maapallot ilmattuenetään ja sitten levittäytyä muualle Marsiin tai tähtiin saakka, niin olisiko se hyvä juttu, paha juttu vai hälläväliä juttu noin kosmisemmalta kannalta katsottuna? Niin, en usko, että tunnoton universumi piittaa siitä, että olemmeko me olemassa vai ei, mutta mitäpä me siitä välitetään, mitä me universumista, kun meillä on itsemme, että se mikä meille on tärkeää, se on nyt se mikä meidän täytyy sitten itse päättää. Onko meistä tärkeää se, että sen kuolevan maailmankaikkeuden pimenevällä rannalla me jotenkin tällä niin kuin ylevän kolkosti seistää ja katsotaan niitä himmeneviä valoja. Onko tämä arvo, joka on arvo meille? Ja tämä on meidän itsemme päätettävissä nyt sitten. Mistä me sitten löydetään tavallaan? Sä sanot, että se on ihmisestä itsestäänkin, että pitää käyttäytyä kunnolla ja niin edelleen. Mutta jos ei me ulkoapäin löydetä siihen mitään mallia, jos maailmankaikkeus näyttää huonoa mallia vai hiljalleen lysähtämällä kokoon, niin mistä me sitten löydetään sitä pohjaa meidän elämälle? Mun mielestä tämä niin evoluution mukanaan tuoma kompleksisuus, jonka on hyviä esimerkkejä mekin olemme, niin sehän on vallan mainio perusta niin kuin esimerkiksi elämän arvolle. Kyllähän sitä voi käyttää ihan hyvin perusteena. Se ei ole mielivaltainen, sitä pystyy, pystyy argumentoimaan sen puolesta, että mikä siinä. Mutta toisaalta, että onko se perusta kuitenkaan sitten ihmisen arvolle? Siis jos ajatellaan tämmöistä luonnon monimuotoisuutta arvona, niin sehän voi toteutua hyvin sillä lailla, että on vielä enemmän erilaisia bakteereita ja vielä enemmän erilaisia koppakuoriaisia ilman ihmistä. Että kyllä ihminen kuitenkin sitten halutaan, että sitä tai ei, niin on jossain erikoisasemassa tässä universumin suuressa suunnitelmassa sitten joko sattuman tai jonkun muun syyn kautta. Että jotenkin se on pikemminkin ehkä tämmöisessä eksistentialismin hengessä, että meidät on heitetty tänne ja nyt sitten pitäisi niinku parhaan kykymme mukaan rakentaa tästä jotain sellaista, jota ei tarvi hävetä sitten vanhoilla päivillään. Tuijotetaan mustaa taivasta ja sieltä ei tule minkäännäköistä vastausta eikä viestiä eikä päämäärää elämälle. Niin, mutta ehkä se opetus siinä sitten on, että pitää lopettaa se taivan tuijottaminen ja koittaa keksiä sitten jollakin järkiperusteilla muiden ihmisten kanssa keskustellen ja niin edelleen joku mieli ja päämäärä ihmiselämällä ja ihmissuvulle. Onko se sitten tieteen velvollisuus, kun me tiedetään hieman paremmin, minkälainen maailma on? Onko se tieteen velvollisuus tavallaan antaa joku tämmöinen filosofis-moraalinen tukiranka, vai pitäisikö meidän vaan todeta, että no tässä on taistainen yhtälö, että maailma tekee tällä tavalla, että revi siitä, mitä osaat. Siis se, mitä sä kysyt, on se, että onko tiedemiehillä tai sanotaan nyt vaikkapa kosmologeilla joku erityinen moraalinen velvollisuus levittää tätä ilosanomaansa sitten erilaisiin kansalaispiireihin. Ja mun on ehkä vaikea nähdä sitä varsinaisena velvollisuutena, vaan pikemminkin sitten mä ajattelisin niin, että jokaisen ihmisen oma velvollisuus on niin kuin ottaa asioista selvää ja muodostaa parhaalla mahdollisella tavallaan se oma maailmankuvansa. Ja se tosi seikka, että ihmiset ei ole valmiita siihen kovin paljon panostamaan noin yleisesti ottaen, niin ei sitä ehkä voi sitten kuitenkaan sysätä niin kuin tiedemiesten niskoille. Joo, tieteilijöillä riittää hommaa muutenkin.
Me on 200 000 vuotta sitten lähdettiin jostakin sieltä Etiopiasta Omojoen laaksosta liikkeelle. Nyt voi levitä, että kaikkialle käyty jo kuussa. Parinkymmenen vuoden kuluttua mennään toivottavasti Marsiin. Sitten ehkä mulla on ollut veikkaus, että vuonna 2800 päästään tähtiin saakka. Eli me voidaan levittäytyä. Mikään ei estä meitä levittäytymästä ensin aurinkokuntaan ja sitten maailmankaikkeuteen. Mutta pitäisikö meidän tehdä, niin kannattaako se tehdä? Onko se ihmiskunnan tulevaisuus? Pystytäänkö me siihen? Niin, ehkä me pystytään, mutta mä ajattelen ehkä näin, että iskulauseena meillä voisi kuitenkin olla sellainen, että koneesta me olemme tulleet ja koneeksi me olemme jälleen tuleva. Että meidän alkuperä oli yksinkertaisissa molekulaarisissa koneissa tuolla vuosimiljardeja sitten, joista sitten kehittyi solu ja niin edelleen kaikki se, mitä me kutsutaan eläväksi. Ja sitten voi niin kuin kysyä, että täytyykö meidän tulevaisuus sitten todella olla tämmöinen lihallinen, biologinen tulevaisuus, että todella sitten sinne tähtiin matkataan silleen niin kuin kun nykyään matkataan lentokoneella, että raahataan laukkuja sinne lähtöselvitykseen ja istutaan jossain ahtaassa alumiinituubissa siellä sitten vuosikymmeniä. 100 000 vuotta, että päästään tähtiin. Niin, vai että olisiko se sitten kuitenkin jotenkin se meidän tulevaisuus tämmöisissä keinotekoisissa laitteissa, jotka joissa sitten ehkä voi ajatella niin, että se raja sen ihmisyyden ja koneuden välillä jollakin tavoin myös hämärtyy. Että kenties on näin, että vuosimiljoonia tästä eteenpäin tätä tämmöistä märkää biologiavaihetta pidetään vaan tämmöisenä ohimenevänä kummallisena periodina, joka oli siinä koneajan välissä sen alkeellisten koneiden ja näiden myöhempien kehittyneiden koneiden välissä tällainen kiinnostava, vähän niin kuin teiniän kaltainen tämmöinen lyhyt, ohitse menevä, näppyläinen kausi. Mutta tietysti ihan niin kuin motivoivia ja jännittäviä tulevaisuusvisioita, mutta on hyvä muistaa sitten kuitenkin, todennäköisesti ne kestää hirmuisen kauan ennen kuin mikään toteutuu. Jos ajattelee sitä, että millä ketteryydellä Mars mönkiä, kun se törmäsi ensimmäiseen kiveen, niin kesti mitä monta päivää ennen kuin se osasi kiertää sen. Tai avaruussukkulat, joista odotettiin hurjaa läpimurtoa avaruusmatkailulle, niin niiden keskeinen ongelma on se, että laatat irtoavat. Niin kyllä todennäköisesti monia haasteita tulee sitten. Niin, sen takia mä puhunkin mielelläni vuosimiljoonista, enkä vuosikymmenistä. Että kun musta tuntuu, että jos meidän miljoona vuotta pitää odottaa, niin kun tämä laji on silloin jo nyykähtänyt, niin meillä maapallollahan keskimäärin, jos me katsotaan tätä fossiileja, niin tuommoinen keskimääräisen eliölajin elinaika lasketaan miljoonissa vuosissa, onko se nyt 5 miljoonaa vuotta se keskimääräinen aika. Eli mä en näe mitään, jos yksi verran pitäisi puhua vuosimiljoonista, muista 1000 vuotta on jo tavattoman pitkä aika, kun ajatellaan tätä vaikkapa niin kuin ihmisen merkittävässä määrin parantavista. Kun me puhutaan tästä kyyberöistä ja roboteista ja koneista, niin ehkä kannattaa sekin muistuttaa, että ei se kone tarkoita sitä, että tulee joku tämmöinen rämisevä peltitölkki niin kuin jossakin tähtien sodassa, vaan voidaan ajatella, että esimerkiksi tässä näin on sitten 10 000 vuoden kuluttua uusiutuvias ihminen, joka näyttää ihan samalta kuin nytkin. Sillä on ihan samalla lailla pehmeä iho, samat aistit ja niin edelleen, mutta siinä on sitten rakennettuna kaiken näköisiä kykyjä, joita ei pysty huomaamaankaan. Aivot toimii ihan eri tavalla. Esimerkiksi muisti on täydellinen haluttaessa. Sehän tämä kaikkihan on ihan vaan pelkkää, että saadaan tätä aivoihin vähän parempaa ohjelmointia ja parempaa tallennuskapasiteettia, josta niin kuin sanoit, tämä hyvin yksinkertainen esimerkki on tämä, tässä on minulla kyyboririllit, että voi olla mä näen jotakin, joka olisi sekin varmaan ollut tuonne joskus 100 000 vuotta sitten meidän esiäidellemme Afrikassa todellinen ihmettelyaihe. Mutta ehkä semmoinen pieni epäilyn ääni tässä nyt voisi vinkua jossain taustalla on kuitenkin se, että viimeiset 200-300 vuotta on ollut tavattoman nopeaa kehitystä ja tuntuu, että joka vuosikymmenellä on tehty uusia merkittäviä keksintöjä, niin ei ole taas siitä, että tämä sama tahti tulee jatkumaan seuraavat 100 vuodet tai seuraavat 1000 vuodet, vaan ehkä niin kuin voi myös olla hyviä perusteita sanoa sille, että kaikki ne helpot asiat, jotka helposti voi tehdä, ne on nyt tehty. Ja mun oma arvelu on kyllä se, että se
me nähtiin se kaikkein nopein kehitysvaihe, siis teknisen kehityksen vaihe 1950-luvun kummankin puolen siinä muutamien vuosikymmenien aikana, ja se me tullaan sitä katsomaan tulevaisuudessa tämmöisenä kulta-aikana, jolloin niin kuin ehkä sitten kerran 10, kerran 100 vuodessa joku voi tulla julistamaan, että tein merkittävän keksinnön. Uurastettua ne 3 sukupolvea saimme viimein selville tämän ja tämän seikan. Jos nämä keksinnöt rajataan vaan teknisiin tai materiaalisiin keksintöihin, niin sitten tietysti tämän näköinen skenaario voi olla hyvinkin mahdollinen, mutta entäs sitten immateriaaliset innovaatiot, esimerkiksi sosiaaliset innovaatiot tai muut sellaiset, jotka vaativat tietysti ennen kaikkea niin kuin älyllistä kapitaalia, mutta eivät samassa mielessä sitten esimerkiksi uusien materiaalien kehittelyjä. Tämä on vaikea kuvitella sosiaalista innovaatiota, jota ei olisi jo keksitty. Mutta toisaalta, niin kuin varmaan hyvin tiedät, niin jo muinaiset egyptiläiset olivat tätä mieltä, että niin kuin tässä nyt suunnilleen kaikki, mikä on niin kuin keksimisen ja tekemisen väärtiä, on jo tehty. Mutta jos ajatellaan, sanotaan nyt viimeistä 200 vuotta ja kysytään, että mitä sosiaalisia, merkittäviä sosiaalisia innovaatioita ihmiskunta on saanut aikaa viimeisen 200 vuoden. Demokratia on ehkä se ainoa, joka tulee mieleen. Mutta onko jotain muuta, jota ei olisi tai joka olisi sillä lailla merkittävä, että se olisi todella mullistava samassa mielessä kuin ehkä demokratia on. Mutta voi lyödä vetoa. Ja tällä kertaa voi lyödä 100 euroa. Nyt voi lyödä 1000 euroa vetoa, että ei tule mitään merkittäviä, mullistavia sosiaalisia innovaatioita. Nyt tämä veto on pakko ottaa. Mehän voidaan sopia, että meidän niin kuin sitten perikunnat joskus 500 vuoden kuluttua niin, voivat kerätä voivat tämän korkoihin. Erinomaista. Mun mielestä aina tuntuu, mehän on aina, jos me katsotaan koko ihmiskunnan historia, on aina aliarvioitu tulevaisuus. Ja jos me katsotaan näitä käyriä lähes mitä tahansa, niin nehän ovat, joko menee suoraan ylöspäin tai suorastaan eksponentiaalisesti, ja aina katsotaan me mitä tahansa hetkeä historiassa, aina, että okei, no nyt se nyykähtää, nyt se loppuu, nyt me ollaan tässä. Tämähän on tämä klassinen yksi suuri fyysikko vuoden 1900 paikkeilla sanoi, että nyt suunnilleen kaikki fysiikassa on jo tehty ja keksitty. Ja nyt vaan sitten viilataan sieltä desimaaleja tarkemmilla mittauskoneilla. Ja jos ajatellaan nyt vaikka sitä, että puhut sosiaalista innovaatioista muista, niin mitäpä, jos ei ole mitään syytä olette, ettei kun seuraavien 10 tai 100 vuoden kuluessa, tai otetaan nyt 1000 vuotta, sehän on kuitenkin yksi pieni silmänräpäys, eikä edes sitä maailmankaikkeuden historiassa, maapallon tulevassa historiassa, niin me pystytään ihmiselle antamaan paremmat aivot kuin nyt on. No on se kumma, jos ei ne tuota jotakin suuria innovaatioita myöskin nämä paremmat aivot. Toisaalta niin mä olen eri mieltä siinä, että olisi aina aliarvioitu se, mihin me pystytään tulevaisuudessa. Jos me uskottaisiin kaikkia niitä arvioita, tai oltaisiin silloin uskottu 50-luvun niitä arvioita, jotka kertoo, kuinka me nyt tällä hetkellä asutaan kuussa, lennetään lentävillä lautasilla töihin ja tehdään niin, 3-tuntista työpäivää. No, mutta se, että me ei asuta kuussa, sitä on ihan tämmöinen niin kuin poliittinen juttu. Ja no, hyvin niin kuin tämmöinen pieni mutka. Olipa syy mikä tahansa. Se on yhden tekevää, mikä on se syy. Mutta jos mennään tänne, katsotaan näistä vaikkapa Jules Verne näitä science fiction 1800-luvulta, jota varmaan me kaikki on luettu pikkupoikina innokkaasti maasta kuuhun, sukellusveneellä maapallon ympäri edelleen ja niin edelleen. Se on tuommoista niin kuin haukottavaa arkipäivää tämä 150 vuoden takana, eikä edes niinkään kaukainen science fiction. Niin jos ajatellaan, hypätään tästä 150 vuotta eteenpäin, niin kyllä sitten nämä meidän nykyiset skifikuvitelmat, mitä nykyiset pikkupojat lukee, niin eikö ihan hyvin voida ajatella, että ne on sitten haukottavaa arkipäivää, kaikki nämä kyyborit, tähtimatkat, ties mitä tahansa. Toivotaan näin, että ehkä tässä on mun oma henkilökohtainen pettymys, koska mua nuorena muovasi erittäin voimakkaasti tämä piirretty sarja Jetsonit, joka tapahtui vuonna 2000, ja jossa todella herra Jori Jetson meni sitten töihin lentävällä lautasella ja teki 3 päivänä viikossa 3 tuntia päivässä töitä.
heillä oli apuna kotona robotti, joka teki kaikki ikävät työt. Ja mä niin kuin ajattelin, että tämä nyt varmaan on se tulevaisuus. Ja kyllä se nyt on suuri pettymys, että sitä työtä joutuu itse asiassa tekemään paljon enemmän kuin se 3 tuntia päivässä, eikä se robottikaan kotona ole auttamassa. Että toisaalta, jos sä tyytyisit samaan elintasoon, mikä tuota oli silloin, kun sä olit lapsi 50-luvulla, niin se riittäisi aivan hyvin 3 tuntia päivässä työtä sen saavuttamiseen. Joskus tuntuu, että minulla on sama elintaso. Tästä voisi nyt vetää semmoisen vähän niin kuin kärjistetyt johtopäätökset, että ainoa mitä meillä tässä ihmisillä on tulevaisuudessa odotettavasti tässä, minusta nössötetään maapallolla ja tehdään jotakin minimaalisia parannuksia tämän huiman harppauksen jälkeen, että kaikki käyrät tasantuu ja menee sitten vaakasuoriksi ja viilataan vähän desimaaleja siihen saakka, kunnes aurinko tekee meistä selvän. Eikä sulla näin pessimistinen tulevaisuuden näkemys ole? No ei, mä tässä just aikaisemmin sanoin, että koneeksi me vielä tulemme ja ehkä me varmaan sitten mennään tähtiin, mutta että se mä niin kuin sitten koitan vaan semmoista pientä realismin hippua injektoida tähän ajatteluun, että se ei ehkä kuitenkaan tapahdu sillä tavalla sankarillisella tavalla, kun yleensä science fictionissa ajatellaan, että pannaan painepuvut päälle, jossa on isot muovikypärät ja sitten jotenkin niin kaasupohjaa ja valoa nopeammin tähtiin, vaan että se tie, joka meillä on edessä, on niin kuin sitten pitkä ja ehkä vaatii sitten jotain kärsivällisyyttä myöskin. Ajatellaan sitä maailmankaikkeuden mittakaavaa, jos kuvitellaan täällä sitten 5 miljoonaa vuotta sitten tämä sama keskustelu täällä sitten murahtelee jotakin, mitä se nyt oli sitten homo. Oliko ne vielä homo ollenkaan, mutta kuitenkin hominiideille, eli näitä vähän kaukaisia esiäitiämme esiämme siellä murahtelee keskenään, että mitä tehdään tulevaisuudessa, niin eikö samalla tavalla vielä ajata, että se mitä me nyt, mikä meissä nyt on mahdollista ja mahdotonta ja täysin niin kuin ihan science fictionia tai jopa kuvittelunkin järkevän kuvittelun ulkopuolella, niin on sitten arkipäivää, kun mennään maailmankaikkeuden mittakaavassa eteenpäin. Näitä tulevaisuuspolkuja on aika hauska ajatella ja hyödyllistä ajatella sillä tavalla, että on tosiaan koko joukko, vaikkapa nyt fysikaalisia, biologisia, taloudellisia, poliittisia ja muita tämmöisiä rajoitteita, jotka rajaavat sitä, että mihinkä me voimme, minkälaiseen tulevaisuuteen voimme siirtyä. Ja, ja tietysti eri rajoitteilla on eri aikoina sitten erilainen painoarvo. Joskus tapahtuu läpimurtoja vaikkapa sitten teknologiassa, joiden avulla voidaan sitten esimerkiksi vaikuttaa siihen, että mikä on se on niin biologisesti mahdollista. Bioteknologiassa on tapahtunut paljon sellaista, mikä on muuttanut sitä, että millä tavalla vaikkapa voidaan uusia elimiä tai jotakin muita sitten ihmiseen asentaa. Mun mielestä tällä tavalla tämä niin mahdollisten tulevaisuuksien kirjo niin rajautuu näistä erilaisista rajoitteista käsin. Ja yksi esimerkki me tiedetään, vaikkapa semmoinen, että ihminen satoja vuosia, tuhansia vuosia toivoo pyrkivänsä lentää ilman mitään apulaitteita. Siis jotenkin niin kuin teräsmies lentää, se vaan jotenkin ottaa semmoisen tukevan polviasennon ja alkaa lentää. Mutta että se on varmasti näin, että ihminen ei sitä painovoimaa tule ilman apulaitteita voittamaan millään tavoin. Ja tämä on toive. Ja silloin 5 miljoonaa vuotta sitten Org, jota sinä nyt ehkä edustat, sinä olisi sanonut, että mistä me tiedämme, että ehkä 5 miljoonan vuoden päästä ihminen pystyy lentämään, että mistä me tiedämme. Ja ehkä sitten mä olisin silloin sanonut, että no ei me tiedetäkään, että mitä tapahtuu, koska mä en silloin gravitaatiosta mitään olisi tiennyt, mutta nyt me tiedetään sen verran, että varmasti se on näin, että se gravitaatiota me ei pystytä omin voimin voittamaan. Mutta toisaalta 5 miljoonaa vuotta sitten samanen olisi sitten pohtinut, että ei millään ei pystytä tuolla naapurilaaksossa olevien kanssa niin kuin mitään viestittämään, koska se on tämä vuori välissä ja me voidaan nähdä vuoren lävitse. Ja nyt se tempasee tuolta sitten vaan kännykän ja soittaa sinne. Ja kun tämä suhteutetaan sitten näihin tuhansiin miljoonin vuosiin, mitä meillä vielä maailmankaikkeus meille tarjoaa, koska se maailmanloppu ei olekaan tuolla nurkan takana tulossa, niin eikö sillä lailla ajateltuna ihmiskunnan tulevaisuus on ihan täysin rajaton. Tähdet on tuolla odottamassa meitä sen, kun vaan mennään sinne. Olkoonkin, että se vaatii kärsivällisyyttä. Me ollaan varmaan molemmat petytty siitä, että me ei koskaan päästä Marsiin, mutta se on tämmöinen vaan lyhyt henkilökohtainen pettymys. 1000 miljoonan vuoden mittakaavassa se on vaan pieni
olemattoman pieni viive siihen, mikä on meidän, niin kuin jenkit sanoo, manifest destiny, eli tuolla levittäytyä maailmankaikkeuteen, tehdä maailmankaikkeudesta vähän niin kiinnostavampi paikka ihmiselle. Jos ajatellaan vielä että maailmankaikkeutta kokonaan, jos noin se, mitä tässä alussa todettiin, että nykyisen näkemyksen mukaan se, mitä me tiedetään luonnosta, nämä luonnonlait, jotka me on tarkkaan testattu laboratoriossa, havainnut ja muut kaikki kertoo maailmankaikkeuden tulevaisuudet, että tämä maailmankaikkeus hissunkissu hiipuu, haihtuu pois, niin edelleen, niin kuin todettiin, että kuka tämmöisen maailmankaikkeuden tilasi, niin eikö tämä vähän niin kuin huuda, että jonkun tarvitsisi tehdä jotakin? Ja pitkän päälle luonnon laithan ovat, me ei tiedetä mistä ne tulee, miksi ne on semmoisia kuin ne on, mutta voisi ajatella, niin kuin jotkut ihan, ei ainoastaan science fiction, vaan tieteilijät, jotka ovat pohtineet, että on mahdollista muuttaa luonnonlakeja, on mahdollista tehdä uusia maailmankaikkeuksia, on mahdollista, jos ajatellaan ihan yksinkertaisesti, on mahdollista pysäyttää tämä maailmankaikkeuden hiljainen hiipuminen tai häipyä täältä pois jonnekin, tehdä uusi, parempi uusi maailmankaikkeus. Niin, eikö voisi ajatella, että tämä on tavallaan niin kuin se ihmisen se päämäärä, se suuri kehitys, suuri päämäärä. Meidän päämäärä ei olekaan päästä paratiisiin tai tulla ylösnoustuksi tai muuta, vaan tehdä niin sanotusti pelastaa maailmankaikkeus, jos mennään oikein pitkälle tulevaisuuteen. Niin, se ehkä kysymys tästä, että jos me kykenisimme sitten muuttamaan näitä luonnonlakeja, niin tulisiko meidän ryhtyä siihen, niiden kanssa sitten temppuilemaan. Siinä ehkä yksi seikka, joka täytyy muistaa, on se, että muutokset niissä luonnonlaissa voi aiheuttaa sen, että koko tämä meidän tuttu todellisuus yhtäkkiä muuttuu todella aivan toisenlaiseksi, se laadullisesti aivan toisenlaiseksi ja tulee asuinkelvottomaksi. Et siinä on tämmöinen niin kaikista insinöörien rakentamista laitteista tuttu ongelma, että ne voi joskus mennä pieleen. Ja jos, se ei ole ehkä niin suuri vika, jos nyt sanotaan vaikka kahvinkeitin menee pieleen, mutta jos me jotenkin rukataan universumia ja se menee totaalisesti asuinkelvottomaksi, niin se on ehkä suuremman luokan ongelma sitten. Mutta toisaalta kyllähän suunnilleen kaikissa myyteissä niin kuin tämä Jumalten luomisto, joka yleensä oli täydellinen, meni syystä tai toisesta pieleen, että eihän tässä ole mitään uutta. Tosin samoissa tarinoissa on sitten myös tämä opettavainen kertomus siitä, että miten yleensä käy sitten ihmisellä, joka pyrkii liikaa jumalien kaltaiseksi ja niitä ominaisuuksia jäljittämään yleensä huonosti. Mutta että eihän nämä meidän nykyisetkään haasteet ole kovin erilaisia, että niissä tehdään riskiarviointia siitä, että mikä voi mennä pieleen ja millä todennäköisyydellä ja kannattaako ryhtyä vaikkapa jonkin uuden lääkkeen käyttöön tai jonkin uuden elintarvikkeen lisäaineen käyttöön tai johonkin muun tällaiseen. Tietysti tämmöisessä universumin säädössä, niin tämä riskiarviointi kannattaisi tehdä aika huolella. Että jos totaaliselle katastrofille on siellä tarjolla sitten todennäköisyys, joka on vähänkin suurempi kuin nolla, niin kai siitä kannattaisi kieltäytyä. Ehkä mä voin sen verran mainita, että siis nämä tämmöiset seikat on kyllä semmoisia, jotka on ollut ihan oikeasti esillä tässä parikymmentä vuotta sitten, kun tuolla CERNissä Euroopan hiukkasfysiikan tutkimuskeskuksessa uusi hiukkaskiihdytin oli suunnitteilla ja rakenteilla. Niin siellä sitten laskettiin kyllä hyvin tarkasti, ja minäkin tunsin jotain ihmisiä, jotka teki laskuja, sellaista, että onko mahdollista, kun eräiden teoreettisten skenaarioiden mukaan oli mahdollista, että kvarkit voisi ikään kuin asettautua uuteen olomuotoon sillä tavoin, että protoni ei enää olisikaan se aineen perustuota rakennepalikka. Ja tämä uusi
tuo olomuoto sitten olisi ollut semmoinen, että se olisi tavallaan syönyt kaiken tavallisen aineen. Vähän samaan tyyliin, että kun annetaan siemen jossakin jää siemen tuonne veteen, niin sitten sen ympärille kiteytyy sitä jäätä. Tämän kaltainen olomuoto, muodon muutos, niin saattoi teoreettisesti olla mahdollista. Olisi sitten syönyt koko se oli sitten syönyt ensin tuota Geneveä ja sitä myöten sitten olisi alkanut kaikki muut saada sitä samaa sitten siitä. Ja se todettiin äärimmäisen epätodennäköiseksi ja liki käytännössä mahdottomaksi, että kyllä tällaisia niin aina silloin tällöin tulee esiin ja myös tämmöisiä kysymyksiä siitä, että voidaanko hiukkaskiihdyttimissä tuottaa mustia aukkoja, ja jos voidaan, niin voivatko ne sitten imasta ennen pitkää maapallon kitaansa. Tällaisten epävarmuuksien edessä ollaan, mutta että toki niin kuin sanoit, että kun on näin isoista asioista kysymys, silloin halutaan olla ei pelkästään sillä insinööritarkkuudella, vaan aivan sillä semmoisella mahdollisimman suurella todennäköisyydellä niin kuin sulkea pois nämä mahdollisuudet. Kyllä, ja sitten sehän, mitä ihmiset pitävät hyväksyttävinä riskeinä tai mahdollisesti luonnonmukaisina asioina versus sitten luonnottomina asioina, sehän muuttuu sitten ajan myötä, että asiat, uudet teknologiat ovat yleensä sellaisia, että ne herättävät pelkoja. Tehtiinpä mitä tahansa. Juuri geeniteknologiat on hyvä esimerkki siitä, että pelkästään se uutuus pelottaa. Ja sitten vieläpä sen teknologian vaikeaselkoisuus ja tuntemattomuus pelottaa. Se, että mitä pidetään mahdollisena, tavanomaisena tai luonnonmukaisena, niin se vaihtuu sitten ajan myötä, että uusista teknologioista tulee sitten jonkin ajan kuluttua. Joskus pitemmän ajan kuluttua, niin se tulee vanhoja ja tuttuja turvallisia teknologioita. Mehän voidaan ajatella, että meillä on kaksi mahdollista tulevaisuudessa, tai oikeastaan kolme. Se, että me hissunkin sun nyykähdetään, ruvetaankin menemään alaspäin, että tämä nyt oli oikeastaan se, kuinka pitkälle tämä eliölaji pääsi, ja sitten tuommoinen hissunkin sun hiipuminen tai itsetuho tai muu. Toinen sitten se, että me niin kuin kehitytään, laajennutaan johonkin tiettyyn rajaan saakka henkisesti, fyysisesti, todetaan, että tämän pitemmälle ei ole syytä mennä, pysähdytään siihen, taikka sitten se kolmas, että me jatkuvasti kehitytään, laajennutaan henkisesti, fyysisesti, niin sanotusti positiivisessa mielessä valloitetaan maailmankaikkeus. Niin mikä olisi se, niin kuin se paras oikea vaihtoehto? Mitä meidän pitäisi toivoa, mitä meidän pitäisi odottaa ihmiseltä tulevaisuudessa? No, sehän riippuu paljon siitä, mitä siinä matkan varrella tulee vastaan. Että siihen ei voi oikeastaan antaa niin kuin tämmöistä etukäteisvastausta. Ajatellaan vaikkapa niin kuin ihmismielen kultivointia, meidän niin kuin aivojen parantamista ja meidän ajatus- ja kommunikointikyvyn terästämistä ja trimmaamista ja jalostamista. Ja voi olla, että jossakin vaiheessa vastaan tulee se, että niin sivutuotteena saadaan sitten vaikka äärimmäisen vaikeasti kontrolloitavaa väkivaltaisuutta tai jotakin muuta tällaista. Niin kyllähän siinä vaiheessa tietysti täytyy funtsia sitä, että kannattaako tähän suuntaan enää mennä. Toisaalta kyllähän meillä joka hetki täytyy olla joku niin kuin tulevaisuuden suunnitelma, skenaario. Tähän kaikki uskonnot, kaikki mytologiat, kaikki maailmanselitykset. Yksi tärkeä osa siitä on, että ne niin kuin pistää ihmisen paikalle ja kertoo, mikä on ihmisen tehtävä, mikä on ihmisen tulevaisuus. Niin mikä on se maailmanselitys, se skenaario, se mytologia, minkä mukaan meidän nyt sitten pitäisi katsoa tulevaisuuttamme? Mä tarjosin tähän sitä mahdollisuutta, että me voidaan runollisesti sanottuna tulla jumalten kaltaisiksi. Meidän kyvyillä, mahdollisuuksilla ei ole mitään rajaa. Mun mielestä tämä on niin kuin kaunis ajatus, kaunis mahdollisuus. Toteutuuko se? Tietenkin sen vasta tulevaisuus näyttää. Mutta se, että me pystytään enempään kuin mitä koskaan ihmiskunnan historiassa on kukaan osannut kuvitella, niin mulle se riittää niin kuin tulevaisuuden tiekartaksi, tämmöiseksi ajatukseksi siitä, mitä tapahtuu tulevaisuudessa ennen sitä vastaan tulevaa loppumatonta loppua. Eikä se varmaan sen yksityiskohtaisempi oikeastaan tarvitse ollakaan, vaan sehän juuri siirtää, niin kuin pitääkin, se siirtää vastuuta
vastuuta ihmisille tehdä valintoja siitä, että mitä halutaan tehdä, mihinkä satsata ja mitä tavoitella. Tavallaan pidetään ikään kuin se polku mahdollisimman avoimena sille, että haluttuja asioita voidaan ainakin yrittää sitten tavoitella. Ikään kuin tässä itse hoidamme sen, leiviskämme sillä tavoin, että se soihtu, jonka me annamme sitten ikään kuin seuraaville sukupolville, on mahdollisimman kirkas ja palaa mahdollisimman suurella liekillä, niin että he voi sitten taas omien toiveittensa ja halujensa mukaan kiidättää sitä eteenpäin. Ja tietysti se ajatuksena tulla jumalien kaltaisiksi on tietysti kaunis, mutta kysymys on myös sitten osaltaan siitä, että mihin niitä jumalallisia, mitä päämääriä niillä jumalallisilla voimilla sitten pyritään saavuttamaan. Että täytyy toivoa sitten, että jos ne saavutetaan ne voimat ja kyvyt, niin sitten me osaamme myös käyttää niitä taitoja siihen hyvään eikä siihen pahaan. Niin, ajatellaan, puutarhuri pyrkii kasvattamaan puutarhansa kauneutta, monimuotoisuutta, niin eikö voisi ajatella, että meidän tehtävämme on tämmöinen, me ollaan tämmöisiä kosmisia puutarhuja, joiden tehtävä on sitten kasvattaa kosmoksen kauneutta ja monimuotoisuutta, millä tavalla me se sitten tulevaisuudessa teemmekin 100 000 000 vuoden kuluttua. Mutta onko se tulevaisuuden kosminen puutarha, onko se karu japanilainen kivipuutarha vai englantilainen tällainen rönsyävä liljoja täynnä oleva maalaispuutarha, niin se on ehkä sitten se, josta niin heti kun kaksi puhujaa kohtaa, niin mielipiteet alkaa eroa. Mutta jos maailmankaikkeus on ääretön ja pystytään vielä luomaan uusia maailmankaikkeuksia, niin kaikille on tilaa silloin. No ehkäpä näin. Joskushan on sillä lailla ajateltu, että maailmankaikkeus on sellainen kuin se on päämääränään tehdä sinne älyä tavallaan, että maailmankaikkeus haluaa tämän älyn, joka nyt ainakin pienessä mittakaavassa ilmenee ihmisessä, sen kautta katsoa itseänsä. Ehkä me kuitenkin ollaan vähän tärkeimpiä kuin mitä me tällä hetkellä ajatellaan tässä maailmankaikkeuden mittakaavassa juuri sen vuoksi, että jos nyt heittäytyy sitten tuolla lailla vähän runolliseksi tai science fictionin puolelle, niin meidän kautta maailmankaikkeus näkee itsensä.